Morjesta! On taas pitkästä aikaa taas sähköskootterin parissa. Tai tämmönen cruiserihan tämä on. Sisu oli pieni poika, kun mä sitä aikaisempaa rakentelin. Ja nyt se on näin iso. Voi. Kyllä on kasvanut. Iso poika nykyään. Sillä oli pikkupoika. Nyt on iso. Oi, mitä sä löydit? Mitä sä syöt? Oi vai. Onko hyvää? Onko hyvää? Niin. Tämmönen häiriötekijä tässä. Joo, hyvä. Joo, tämä on siis uusi yksilö. Eli lähdetään nyt puhtaalta pöydältä liikkeelle. Paljon kiitoksia Tommille tästä. Tässä oli aika paljon vikoja kun tää tuli ja tämähän siis ei toiminut tai mitään muutakaan ja vähän piti kunnostaa, mutta ei ne mitään älyttömän radikaalia kumminkaan. Eli tämä on siis joku, ei merkkiä ei ole missään täällä näin. Ja tää on vähän niinku Contio Cruiserin se ykkönen, se alkuperäinen malli. Mutta tässä on vaan nuo yhdet jouset, tai yksi jousku. Ja Contiossahan tuplajouset, tässä on vaan yksi. Tää jousenkin mä tänne vaihoin vähän löysempään, kun se alkuperäinen oli ihan älyttömän jäykkä. Täällä on siis Contion keula. Tai ainakin näyttää täysin Contion keulalta. Contion lokarit tuolla on ja... Voi tuleeko katti? Voi, tulee kattikin tänne. Joo, ja tämä... Ja tässä on Bluetooth tässä mittaristosysteemissä. Ja täällä on tööttiä löytyy ja jarrutto eteen ja taakse ja tässä on volttimittaria ja tässä on tupla virtalukot. Mielenkiintoista. Ja tämä on siis tää perus 1000 wattinen, että ei oo mikään hirveen tehokas yksilö varmastikaan. Mut joo. Tän videon aiheena tai ideana olisi niinku lähteä testaa, että miten lujaa tämä kulkee näin vakiona ja tehdä sinne pikku parannuksia. Mitä Katti, tuu vaan tänne, voi tulla hyvin. Tästä mä otin ton pohja irti jo. Ja tällähän oli akusta PMS hajalla, niin mä tänne vaihoin uuden PMS, nyt se toimii. Ja tää tosiaan oli siinä metallikuoressa alun perin, mutta ei sitä laittaa sitten uudestaan sinne. Ja täällähän on tää perus 1000 watti. Tai tämähän ei oo 1000 watti. Tää lukee, että on 1000 watti. Mutta tämähän ei oo 1000 wattin kontrolleri oikeesti. Vaan tämähän on oikeesti. Tuo lukee 1000 wattia. Tämähän on 30 ampeeri. Oikeesti nämä aina, eli ne on niinku 1800 wattia. 69-47 volttia. En tiedä mitä kaikkea tässä lukee sitten. Ja täällä on varashälytintä ja kaikkea tämmöstä perus, mitä näissä nyt onkaan. Joo. Mutta joo, eiköhän me lähteä testaamaan. Ja miten tää kulkee niin kuin vakiona sitten rajoittamattomana. Eli täällähän on, tää on nämä valkoiset on ilmeisesti nuo kaksi on se rajoittimen johot. Ja ne kun irrottaa toisistaan tai ottaa liittymän auki tai mitä näissä nyt onkaan, niin sitten tää on rajoittamaton. Kun johot on yhdessä, niin tää on rajoitettu. Mut sen oli aikaisempi omistaja tuolta jo ohittanut tuon rajoituksen, mutta kokeillaan kumminkin nyt rajoitettuna ja rajoittamattomana kulkupuolta ja sitten mietitään vähän mitä me täällä tehdään muutoksia.
sitten seuraaviin videoihin. No niin, nyt olisi lähtö valmiina. Sain just ladattua tän. Tää onkin tonne vihreä valo sytty. Teholaturi. Mitäs tää näyttää? 67.2, eli ihan oikein. Hyvä homma. Sitten laitetaan vaan köyröä päähän ja lähdetään ajelulle. Your smart balance car Bluetooth start. No niin, sitten olisi eka testi rajoitin päälle, eli valkoiset johot yhdessä. Miten lujaa tää menee? Veikkauksia. Tää on aika lailla suora tämä mun testipätkä. Mittarin mukaan 27, 28, 29. Joo, siihen hyytyy. No joo, laitetaan seuraavaksi sitten rajoitin, tai otetaan rajoitin pois päältä, eli otetaan se valkoinen johto, tai valkoiset johot irti toisistaan. Sitten kokeillaan kiihtyvyys. Meneekö tää edes 20? 19. 20. 21. Eikä mene kovempaa. 21. 21. Ja nyt tuli pieni ylämäki vastaan, niin heti hyytyi. Meneekö nyt lujempaa? Veikkauksia. Lämätiski. Menee lujempaa huomattavasti. 4-5 mittarin mukaan. 4-6. Neljä kuusi. Tää oli huomattavasti tehokkaampi nyt ilman rajoitinta. Sitten vaan sama ilman rajoitinta. Kulkee ihan eri lailla. Kolme viis.
No niin, ja sitten tämmöisiä. Ei mihinkään. Neljä 7 näytti tää vehkeen oma mittari. Joo, eli kyllä tää nyt johonkin kulkee, mutta ei nyt ihan älyttömästi kuitenkaan. Miten tämä hyytyy ylämäkeen? Katsotaan se vielä. Kaasu pohjassa. Ne ei kyllä hirveästi hyytynyt. Niin, tässä oli nämä valokki, tämmöiset takavaloa ja eessä on vähän jännempi valo, eli täällä on sininen parkki. Ai miten laitonta. Mites pitkän lenkin me ajettiin? Siis tämähän näytti liikaa tää mittari, mutta 7,4 kilometriä, oikeasti varmaan jotain 6 kilometriä tai jotakin semmoista. Ja täyttää akkua näyttäisi. Joo, tää ei tänne mitään tuo. No, antaa olla. Semmonen lenkki. Hyvin pelitti. Toimiko töötti? Toimii, oi, kyllä on hieno. Ja tässä on Bluetoothikin tässä vehkeessä, että siinä on vissiin kaiutiainkin tuo sisällä tai jotakin. Mutta joo, 3.5 kulki, että ehkä se johonkin menee, mutta ei vielä tarpeeksi. No, mitäs me tämän kanssa tehdään jatkossa sitten? No, mä ajattelin, että lähdetään budjettivirityksellä, eli maksimissaan 100 euron päivitys tehdään tähän näin. Ja no, siihen nyt soveltu Fardriverin tämmönen uutuus mini moottoriohjain. Eli asennetaan se tohon, samoilla laitetaan samat tehot, ei tuossa akusta varmaan se enempää lähekkään, ja katsotaan, että vaikuttaako se mitään niin kuin suorituskykyä. Ja katsotaan sen jälkeen, mitä tehdään seuraavaksi, mutta moottoriohjaaja on siis meidän budjettiviritys seuraavassa jaksossa. Jees, moro!